Terve kansalaiset. Tulimme nyt tämän vuonna katsomaan tätä kiltakenkkään tuluvaa, kun viime vuonna sitä ei ole keretty, oltiin liian aikaisin. Saatetaan olla kyllä nyt. Me voi kyllä nytkin olla, vaikka ajettiin päivän aikaa, mutta huomenna se vasta on. Mutta... Aika rauhallista, että on ainakin nyt ja aika kylmä. Mitä sanoo minun rakas hävisi kuvasta? Joo. Mitä kylmä joo? Kylmä tuulia. Puutuu minuun. Putuput. Mä heitänpä kahtomaan. Pidämme varmaan vain joella käyvää, mutta katsotaan. Heippa. On kahvilla joo. Pitää käydä palatessa, vaikka kyllähän me notkin kahvit juuva, mutta... Mutta joo, on auki talonpöytä tuossa. Mutta on täällä muuten enempi, mitä käytiin viime vuonna tätä lunta. Tämä oli melkein välillä auki. Mutta ei se mitään. Toivotaan vaan, että olisi tätä tuluvaa vähän enempi kuin viime. Olisi mukava nähdä, kun köyhdy. Tämä kännykkäkourassa kohtaa muistaa olla vähän niinku jämysti. Kaikkee piit on hyvä olla tämmöisellä kelillä. No nyt mä sammut. Hirmus. Hiiden hurmos. Hurmos. Kyllä me yritetään tuon palanen reittiä mennä. Olla rohkea. Ja palautessa katsotaan sen. Kiltakönkäsi. Joo. Hyvä vähän näköala tornille. Hän kato porokuvahin näkyy. Se onpa tuo valokuva porokuva. Oho, onko siellä poroa? Ylimmäinen hiidenlampi. Oh, koetetaan selviytyä. Vähän se näyttää, että siinä on jotakuta upottanut, mutta katsotaan, miten käy. Tuossa nyt kato minikossa, jarhun kierros ei 82 kilometriä menee, vaan tuonne pikku ympyrää tuossa. No niin pikkuinen. Ei oo pitkä. Ehkä okay, se vaatisi no, teiltä semmoista, mikä se oli, mikä laula. Sinitiira. Eikö se puna? Sinitiira punamulukulla vihelle. He. Et oo usko. Mutta on täällä vielä lunta kuitenkin, hyvin hätäkestää kanssani. Niin, hiukan tämmöistä sohjusta, mutta ei paista aurinko, niin ei ole niin pehmeä. Iltapäivälle luvan aurinkoista, niin sit voi olla pehmeä. Heitä kohina, mentiin ylemmä. Niin. Jospa sillä olisi tullut luo palatessa, kun on tullut lissi. Kuuluu se vielä, mutta ihan niin kuin äsken kuului kunnon kohta. Siinä kato paasetaan makkarasukki siellä tulipaikalle ja sitten lähdetään kotia ylipaikalle. Niin, tiedä miten hienosti se näkyy tuolta ylältä. Siinä on alun näköalapaikka. Siinä on joku lintutorni täällä. Aha. Jos näkyisi vaikka kotkia. Niiden lampi, piruko se. Ne. Joo. Se on vielä ihan täysin aktiivinen paikka. Ei. Luulen, että nuotiopaikalla kyllä on väkeä, mutta täällä ei. Tätä tuo koski tuossa enemmän viehättää. Niin. Varmasti. Miten se tuli niin väsyneesti? Eikö se sanoo? Ruosteessa talven jälki. Tämä oli vaatikasta tänne. Mulla on nyt sopiva. Jätti valuu. Bye bye baby. Meillä on palli kaatu. Vähän hankala kävellä loppupelissä. Tuli kilometri täyttä. Tää loppupelissä niin hirveä hieno näin talviaikaa on, mutta on kuitenkin. Tässähän ollaan niinku kesän huudeilla, kun toukokuun puolivälissä kohta. Mikä tämä oli tämä polku? Tämä oli se hiidenhurmus. Mitähän hurmusta tässä? Ei, no se. Poro aittaa taas sinne päin. Heippa. Täällä on vähän erilaista poroaita.
vähän on päässyt elämä koske. Tämäkin on pylyvästä tehty, niin oispa keski. Niin. Ja oispa niin se myrkky. Takana on tullut vähän uudempi. En tiedä, mutta mukava kun on ollut alamäkiä tässä nyt vähän aikaa. Niin. Näyttää siitä, niin kuin mennä sinnekin lammu. Niin. Ei nää poroaidat taida enää käytössä olla. Ei oo paljon jälkiäkään tuolla. Jäänyt vähän niinku näytille. Historiallinen maamerkki. Näin. Ai jaa. Näkeeköhän sieltä niinku mihinkin. Joo. Minun repusta kaivaminen. Joo, ei varma. Niin. Ootapa mä kurkkaan tänne. On täällä heini. Joo. On täällä kuitenkin heiniä on poroille. Mutta ei täällä jälkiä ole. Talikko on tuossa. Poropapanoita on täällä ainakin ollut niitä. Mitä siellä lukkee? Mitä? Mitä, mitä? No. Kikermalta kun... Mitä, tuolla on samanlainen kirkku tuolla yli. Täällä on muuta ryypä. Ryyppy murppi. Ai, on edelleen käytössä. Aha. On edelleen käytössä. Köyt! Onko täällä vielä jotain köyhempiä kuin me? On, kai. Joutaa itse meneen kyykkyyn. Olet vähän lyönyt konttille siihen. Mä en nyt voinut keskellä portaita puhelinkädeissä. Otetaanko me vesiryy? Joo. Otetaanko kuiva liha? Mulla olisi nälä. Kaiva. Sulla on sydänrepu. On vai. Mulla ei oo. Sulta otetaan vettä sitten kaupan päälle. Okei. Okay. Mulla on nälkä. Minun pitää varmaan meillä on makkara syöntiin vielä kuin pitkä matka. Ne on lomittuja. Joo. Eläin vielä pappua. Täältä näkee poroja, mutta eipä täältä nyt varmaan. Joo, ihan hirveästi lintuja näin. Pakko syy. Minun on pakko syy. Minun on pakko syödä. Aika mä taskun syy. Possua. Kuivattua. Possun kuivalihaa. Aha, chili. Chili peppersia. Vähän tulisempaa possua. Ei pysy, että sä saapii näitä ostettuja, niitä mukavuus. Ai tuvista possu. Aha, okei. Okay. Riipisen turinen possu. No, mutta täältä maistuu jukka. Eps, maistankaan sen. No, maistanut siin minäkään tämmöstä. Ja mä oon lievä tulisuus, mutta ei paha. Ihan vähän, ei huomaa ees. Ihan pöhä, mutta ei huomaa kuitenkin. Onkohan tämmöstä kasvisvaihtoehtoa keksitty? Ai tämä on kasvisvaihtoehto. Kuiva papua. Kuivattua papua. Mm. No, papusipsejä. Enpä ennen muuta tässä kohtaa syönyt. Oletko sinä? Ei. Ainutlaatuinen ensi kerta. Tuommoinen kelopuu keskellä tuota aitausta. Tämä on vähän energiaa. Onko vähän niinku vastaisku tähän poroaitoksi ja pois possua syy? Mm. Vastaisku porotaloudelle. Hyvä. No.
poro on vapaa-eläimelle ihan... No pakossuhiepkäville ihan ominen jalo. Niin. Mutta vankilas. No, tämä on hennätä aika vankilaa. Kyllä sä tiedät. En tiedä. Vanha poromies. Hyvin vanha. Ei ollut minun homma se porohomma. Tuo on yksikätinen hanska. Mm. No, yksikätinen nainen. Katsotaan sen luurin, että sun repusta vettä. No joo, pakko kai. Otetaanko kummaa mehua? Joo. Yllätilakkaillekin maistuu. Mm. Liipiten liho. Mm. Vieläkö pikkusen jäkertystä siinä? Pikkuten siinä on linnun luokka. Tuleeko tuo lintu syömä? Et sä saat tässä suolaa. Puhaltan nuo tuonne novun. Ja kuolet suolaa. Tuonne pääsi lähteä tuupertamaan. Tuolla on vähän sulanut tuosta yhdestä kohtaa. Tämä meidän polku. Mm. Olisiko siinä asti kuivannut? Paitsi että siinä on vettä. Joo, vettä ryyppyy vielä tuosta noin. Mutta näppäpampa. Niin, mitenkä? Viki. Jalka hiki virtaa. Niin... Viki virtaa kesällä. Kun eikö kieli se ollut? Joo, tässä on kyllä kesällä varmaan hieno paikka. Tässä olikin tuon lintutornin jälkeen heti pitkospuut ja... Se on lintutorni. Ne. Pitkospuut ja tämmönen lampi. Se on täällä varmaan ihan kivan näköistä. Mikä tämä on? Ne, tää on vissiin se. Kato se pitkospuut meillä. Joo. Välillä on paljasta pitkospuuta ja välillä on vähän noista lumiista. Lumi vallannut meidän reikin. Mutta joo, hyvä kun lähdettiin tähän. Tosi mukava on tähänkin aikaan vuodesta kyllä. Kulkee nyt, kun varsinkin kun pitkään aikaan käyty, niin tuntuupa tosi hyvältä. Ja kylläpä antoi energiaa riipinen meille tuossa äsken. Joo, ihan on virtaa eri lailla. Tuntuu hyvä tuo sinipiipperisi. Sinipiipper. Mä ajattelen, että mikä ihme sinipiipper. Mitä se oli sinipiippuri? Joo. Ei näy pusiaispesässä liikettä. Ai sua heittää pahasti. Höh. No se on pieni. Itse kutakin välillä vähän heittää. Mitä? No niin, oh, tuommoisia kun ne näärät mun. Vitsi miehi. Voi sinua. Oho. Ei uskos. Lipsuuko sinulla suksi? Ei näy. Mitä sinä et nähnyt? En näy. Kaikkea sitä mitä sinä et nähnyt? Ei näy. Lintuja. Heinäkuu on hukassa. Ah, ei näy. Sitäkö sinä kaipaa? Joo. Jaha. Tässä on pilkahtus kesäkuusta, katso sinne. No tulis nyt ensin semmonen kunnon toukokuun kelin. Voitais siirtyä sitten kesäkuun. Niinhän se lupaas, 20. Ja kyllä kai se täälläkin alkaa maa paljastua. Hyvä, ettei etujalka. Etujalka. Nyt minä en jaksa pitää kameraa, nyt on pantava välillä pois. Tämän verran tulvaa täällä on, että piti vähän kiertää tuota vettä tullut tuohon polulle. Piti tuolta rämpiä lumihangesta. Ehkä polku menee tuolla vastarannalla. Niin varmaan jo, että pikku rämpiminen. Tuolla näkyy vastarannalla, missä menee toi polku. Tämän verran tänne on noussut vettä. Ei auta muuta kuin kiertää. Saattaa muuten kastua kenkä. Niin. Niin joo, tossa oli tommonen plato äsken. Tässä on ollut niitty. Mikä lintuja? Joku lintu vai? Tuo pikkunen tullut sinulle. Aa, joku perho. Tai ihan koiperho sieltä.
Joo, mun on pakko panna tää puhelin pois, eihän mä muuten tästä... ihana savun tuoksu tullut jo tossa jonkun aikaa. Päästään kahviin. Tuolla tuo näkyy tuon tulipaikka. Ja kuinka paljon siellä on ihmisiä. Vähän on mennyt jo pehmeämmäksi tää polku, mitä lähtiessä oli. Ihan illasta ei varmaan enää kauheasti kanna. Eikä. Tuolla on oikeastaan. Eikö me sieltäkin? Vieltä, tieten. Me lähdetään polkumaan. Ei, mäpä tuun täältä, etten uppoa nyt sinne. Dodii, merkkiä myöten. Hyvästi voimistuu tuo koske ääni koko ajan. Mitä on? Vesihölsky laukussa vai rinkassa? Tästä ihan laukkuun. Kuuluu jo autojen ääni. Näkyykö siitä? Hyvä ihmis. Joo, no sitten me kuvaat tuonne. Oi, on ihan missä vielä. Anna sä kämppä. Ren oi. Hiukkasen tuulee, mutta kai se on tuo koske ääni. On kai tuossa enemmän vettä kuin silloin, kun on viimeksi käyty. Ei, ei mennä pahimmalla tahalla olla. Ei. No nyt mennään syömään ja kuvataan se tuolta lähellä. Että sopii vielä tilaamaan, on akkuja löy. Päästinkin valmiille tulille, kun tuosta lähti kaksi nuorta naista pois. Eikä muita nyt sitten ollutkaan. Ihanaa, saa äkinpää kahvia. Sulla on repu, kun pelät. Ihan valtava tuuli. Valtava tuuli. Tuo se on vähän räjähtäneen näköinen tuo nuotiopaikka. Joo, jännästä tulee semmoinen leijuva olo, ja varsinkin sulla, kun sulla on vähän painava. Täällä on kuukkeleille jätetty eväästä, mutta enää vielä lintui. Joo. Oliko täällä se vessa? Tuollahan se pöksä on. On sinne polkukin auki. Minäpä lähden käymään. Se koski jossain pauhaa, mutta nyt on kahvihetket kohta tulossa, niin pääsee onneksi heti kahville. Hiukan janotte. Tää kahvi tuttu. Lähdetään uusia jotain merkkiä. Jotenkään tauko katossa. Joo. Joku kierros. Täällä on käyty viime vuonna tähän aikkoon. Kiehasee ton vesi tuossa äkkiä, niin päästäisi juomaan. Siitä lähdettiin notskipaikata, mutta nyt tuli älämölöporukka, niin pystynyt oikein nauttimaan. Voin mä sanoa mitä mä haluan. Mulla on sananvapaus. Väitätkö, että minä sä voit puhua omaa kieltä? On tietenkin. Mutta miksi sinä haluat umpihankkia kävellä? Siksi, että mä kävelen sun eessä. Ei, kun sullahan pitää kävellä minun eessä. Mitä meillä kyltissä lukee siellä? Koskee hyppääminen kielletty talviaika. Tallentava kameran valvonta tässä kohtaa. Aha, missähän se on? Häh? Missä kohti täällä kamera? Eihän se tältä näyttänyt viimeksi. Täällä on ollut vettä siitä. Ei, kun tämä on tämä loppupää. Kyllä se. Mutta täällä on jossain kamerapuussa. Missä? Maisemakamera, ehkä se olisi jostain tuosta. Tääkin jotenkään näitä loppuhuudeja. Varmaan jos näistä korkeista puista. Mm. Sitten me levitään kamera täältä. Tai sitten se on tossa, mikä on pyörällä. Se on näin jostain siitä. Noi. Ei löydy, mutta tutkimme. Joo. Nuori kaveri.
Onneksi nää ei oo nyt jäässä. On kai täällä enemmän vettä kuin viime vuonna. Joo, niin näkyy siitä olevan vähän jäässä. On täällä vähän paremmat tulvat. Siinä on varroa, eikä ole hirveä. Hui kamala, oliko tää miten liukas? Oli. Nähän mä voi kameran kanssa tulla. Oota. Mä tuun täältä, en uskoa tuota valmistepolkua mennä, kun sun on kuitenkin liukkaa. Kohta mä pyörähän tuonne pusikko. Paljon enempi lunta kuin viime vuonna. Lunta? Vettä? Niin enempi kuin viime vuonna. Niin. Mut kun sä sanoit, että lunta. Eikö se ollut jo paljon suleempi tämä? Eikä oo. Nyt on enemmän vettä ja vähemmän lunta. Kunnon kahinat. Oho. En haluaisi olla tuolla. Vai mitä? Joo, koskenlasku ytimessä. Niin. Onko tuonne kuonnut joku puu tonne vai onko se vaan tota, on korkealla tuo vesi? Et... Eikä vielä sinne ylemmäksi, mistä vaan lähtee tämä putous. Joo. Vielä otetaan lisää putoa. Näkyy paremmin. Hei, se kamerahan oli viimeksi niin vastarannan. Ei niin, mä sanoin, että sen näki kunnolla, kun se oli siellä. Mikäs tuolla muuten? Se on aika paljon makkarata. Joo, tästä piti mennä. Minä että mennäkö suoraan nyt paremmin. Joo, mennään vaan. Onko se tuolla se maisemakamera vai mitä pömpeliä tänä? Missä pömpeliä? Tuolla reunassa on tuo mä. Ei kyllä, joku siinä on. No jääpuikot roikkuu tuolla reunassa. Vielä pitää pintansa. Joo, mennäänpä sinne toiselle paikalle. Joo, mistä me päästä sille tekaan? Siitä samasta, se oli sulempi siitä. Sä menit sivuluisussa. Minähän panen tämän pois. Uutta valle 7. Oliko? Oli. No melkein tuntui jo. Peli oli käynyt tuolla. Mikä oli käynyt? Reunalla ihan jäässä ja lumeissa. Nyt kuule tullaan tuohon kiutakönkkäälle tähän. Missä mukaan aina joku hirveitä aaltoja on. Kosken pauhua, mutta ei tämä taaskin me nostettiin vähän
Tää on liian aikaisin, ei täällä hirveä tulua vielä. Viikon pari päästä vois olla komiammat öyhäykset. Mutta on tässä näkyy vähän tulua. Väkisillä. Kyllä. Tämän takia näillä liikutaan näillä paikkoilla, vaikka eka vähän kävellä, että nähdään näitä luonnon mahtavia ihmeitä. Vauhtia. Tässä on niin lähelle mit kurkista. Ajattelin, kun olisi liukastunut. Sitä vartenhan mulla on tämmöinen. No, nuo nyt estä, kun lähtee viemään, niin varmaan auttuu. Mutta näethän sinä minut, kun mä kellun tuolla. Aika laiha lohtu. Sinne se meni. Hei hei. Tuolta tuli. Hei hei. Nähdään sitten joskus. Soita, kun olet perillä. Töissä sanoo nämä keskitalon veljekset, että me ei vaan sinne katolle, että kyllä me leskistä huoli pietä. No. Joo. Tämähän he ovat nyt mieltä tästä kommentista. Tämä tulee videolle. Ei se minua haittaa. On maailman keskitulon veliksiä täynnä. Niin, ei tiedä ketä ne on. Joo, en niistä tiedä. Oho! Tää on joku muinaisjääne. Nyt äkkiä kaivaa sieltä. Saatana sija. No justi. Kehtaavat perkele. Mut ei se mitään, tää pienempi paha kuin toi paskanen lapsenvaippa äsken tuolla paluvarressa. Ja voisko sitä ottaa vaikka jonkun muovipussin mukaan, jos lapsukainen päästää pöksyyn. Laittaa ne likaaset vaipat ja housut sinne. Kato, jäälautta tulee. Katsotaan miten lujaa mennä. Häh? Muiden päälle ei sanoo hypäätä. Meinaatko, että joku on yritte? Ei ihan ekana tuli. Missä se on? Tuolla. Mahto sitä jännittää. Vähän se hajoostu se matko. Meinasit sä, että sitä jännittää. Kato, kun meni nätiisti. Onneksi en oo tuolla. Tuolta tulee vielä yksi. No niin. Aika lujaa ne meni. Sinne meni. Nee. On se. On siinä vettä. Tuletko sinä minun kanssani? Lähetäänkö meine? Lähetään meine. Lähetäänkin juin. No niin, mennään.
sitten. Alkaa upottako käsiänne tähän likaiseen. Likaisia käsiänne tähän jumalaiseen veteen. Ihminen tarvitsee. Reido rinne. Mistä se tuo on tuohon tuo? Kotaan. Aha, täällä on tämmösiä juttuja. Täällä on ollut esi-isät hommissa. Joo, niin näkyy. Ne on täällä on sammakko. Tauta juttu. Tuossa on joku tirpunenkin. Reinon rinteen muistomerkki. Kuule... Siellä on joutseni. Onko toi maja? 300 vuoden päästä kahtavat, että kuka täällä on kalliomaalaksia, eli nee. Pellistä. Kato, kun siellä on majaavakin tuolla, huomasitko? Ai tuopa. Joo. Siellä oli vettä. Hyvästi. Hyvästi jalka. Hyvästi. Elikkä tämä on sen muistomerkki. Joo, kyllä. Vielä paketoi itseäsi. No niin, lenkki on heitetty ja saavumme lähtökohtallisiin tilanteisiin. Takaamaan. Nakkaamme peput autoon ja otetaan lompukin ja vielä käydään lähtökäyvä kahvit tuossa juomassa. Vai mitä, rakas? Joo. Missä me käydään? Me kelpaa kahvit. Missä me käydään? Kahvit. Tämä on Krugdo. Krugdo. Tuohon talonpoikajuttuihin, niin kuusamassa on se rai. Joo. Ollaanko kiittää ja kuittaa ja käykää ihmiset kävelemässä. Meillä tuli 5 kilometriä 200 metriä, kun kierrettiin se. Mikä me kierrettiin? Katsotaanpa tästä. Ei lue enää mitään. Hiiden kirnassu se oli, mutta... Hurmaus. Se oli toi hiiden hurmus. 5 kilometriä tuo. Hurmus, ei hurmaus. Joo, kiitos. On täällä joku muu hittu tullut sillä aikaa. Oli hattu vastaan.